Meillä on kaikki eri tasolla kokkaus. Tässä on mun ainekset. Siitähän se idea sitten lähti. Läikytinkö mie jotain? Totta kai sä läikytit. Tämä on tyhmä. Tiedätkö mikä tää? Tää on rolle. Yes sir, I can move. Upa, verlitra. Siinä oli pikkulintu. Oli. Yks rolle. Tiedättekö sitä minkä aikaa on nyt? 15 sekunnin musan kuuntelu. Vaihdetaan kanavaa nyt. Ei Sale kyllä ollut 15. Se on 15 sekkaa per biisi. Me kuunneltiin 5+5 tota biisiä. Ei muuta kuin ostelemaan. Ei oikeesti mitään hajua. Mä en yhtään miettinyt etukäteen tätä hommaa. Nythän mä tiedän. Mä pistän sen tekemään hatsapurin. Elikkä se ihan yksinkertainen. Siis siihen tulee tietynlainen taikina ja sitten sinne sisälle tulee juustoa. Ja sitten sen pitää olla tietyllä tavalla hapan. Joo, se on ihan tosi hyvä idea. On nyt reilusti juustoa, toivon mukaan Iida tietää, että siihen tulee oikeasti hatsapurin sisälle noin kaikki. Ai niin, ja jotain jogurttia tulee siihen taikinaan. Ei tiedä yhtään mitä jauhoja tohon laittas. Ehkä se on toi ihan perinteinen kermaa. Toi reiska. Tossahan on periaatteessa jälkkärillekin ihan hyvin. Extra kaakaovanuudesta, se voi laittaa sitä vaikka vittu pullan väliin tai jossain. Jees, elikkä minä haen Aatulle pääruuan. Ja minähän en itse tiedä kokkauksesta siis mitään. Mut yksi sellainen ruoka, mitä minä olen joskus tehnyt, on ollut sushi. Ja semmonen, mitä minä tykkään itse lounasravintoloissa käydä paljon syömässä. Niin minun kyllä kiinnostaisi nähdä, että millaisia pötkylöitä se Aatu siellä rullailee. Ja jälkkäriä minä mietin Aatulle semmoista kuin flani. Sitä minä olen joskus itse tehnyt. En ole ihan varma, että muistanko, mitä siihen tulee, mutta toivottavasti Aatu kuitenkin jotain uskaltaa tai pystyy pyörittelemään, mitä minä siihen otan. Me kuvataan siis YouTube-videoa kavereiden kanssa, sen takia me pyöritään tän kännykänkää täällä. Juu. Riisiä. Riisi. Mitä jos siitä ei tulekaan hyvä? Mitä miten jasmiriisin, kun se kuulostaa tosi hienolle. Silleen ja kaikkea. Anteeksi, missä täällä on Norja? Mut eihän kaikissa susheissa oo Norja välttämättä ympärillä. Minä vaan olisin niin halunnut nähdä, kun se kierittelee sitä siihen. Otetaan liivatelehtiä, niitä minä tarviin ainakin siihen flaniin, eikä niin? Flaniin tulee liivatelehtiä. No hei, tässä on ainakin kikkomania. Tai niin, no otetaan tää, kun tää on vähän halvempi. Joo, nyt tulee niin eksoottisia juttuja. Joo, niitä ei kyllä nyt valitettavasti. Joo, kiitos kuitenkin. Ei mitään. Näillä pärjätään mitä on. No sitten siis tonnikalaa siihen päälle, koska sehän on halvin kala. Siis täällä on valmiissa majoneesikastikkeessa. Tosis, no ei kyllä, minä nyt laitan sen sörsselöimään iteenhän. Ei se nyt niin saatanan laiska voi olla. Tässä tulee muutenkin niin helppo ruoka, kun ei ollut edes Norja. Limetti, pippuri, valkosipuli. Siis kuinka monessa eri paskassa nää voi lillua? Tomaattikastikkeessa. Missä on öljyssä? Anna mulle öljy. Please, chili. Pilli. Tomaattivihanneskastike. Totta sisas. Aha, hani. Auringonkukka öljyssä. Paloina öljyssä. Joo. Hyvä. Sinne. Joo. Toi varmaan riittää. Eihän se joku pari sushia pyöräyttää siitä. Kermaa tai maitoa. Ei. En mä tiedä oikeesti. Siis eihän se voi olla kaikki tässä. Jotain perunajauhoa tai jotain, eikö siihen riisiin laiteta, että siitä tulee semmoista
niinku kökkäreistä. Tai silleen, että sitä voi niinku pyöritellä. Joo, toi tulee varmaan flamia. Tumma siirappi, joo. Sitten fariinisokeri. Lähdetään katsomaan mitä tuolta hyllystä löytyy. Kesäkorpitsaa, jauhelihaa, tommonen bagetti, sipulia, valkosipulia, tavallista sipulia, tosta tommonen cheddar. Sitten noiden kaikkien lisäksi me tarvitaan kermaa. Sitten lähtee kananmunat. Sitten todennäköisesti tarvitaan tomaattimurskaa ja ihan halvinta suklaata. Tuosta 2 kappaletta noita ekstran suklaata. Tässä olisi mun ostokset. Meillä on taas uusi idea. Tätäkään ei tule kukaan varmaan katsomaan. Ei mä voi noin sanoa. Ei mä voi olla näin. Tänään meillä on Iida ja Jessica. Ja idea näissä on se, että kukaan meistä ei tiedä, mistä aineksista meidän pitää kokata ja mitä. Ja minne. Ja onko edes kaikkia aineksia, koska minä en esimerkiksi tiedä kokkaamisesta mitään. Yritän tehdä jääpaloja ja nekin palaa pohjaan. Mä osaan tehdä kaikkea perussettiä, mutta en mä lue ohjeita ikinä. Enkä kyllä lueta tänäänkään, koska tänään on mun vahvuus. Sinä olet harjoitellut. Minua ei kiinnosta sinun perse. Ai kuka tekee ensin ruokaa? Meinatteko, että toi oli nyt niinku riittävän hyvä intro? Minä on valinnut Aatulle ruuan. Aatu on valinnut Iidalle. Ja mä oon valinnut Jessikalle. Joo. Voisiko ton kiimaisen kissan lukita jo? Ei. Näytä mulle, mitä sä oot ostanut. Kurppaa. Ja sit vähän lihaa. Sitten täällä on cheddaria ja sipulia. Sitten meillä löytyy valkosipulia. Muistutetaan, että Jessikahan on siis epälihansyöjä. Ja sit tässä on vähän mausteita. En minä tätä kuitenkaan syö, että Joku sen syö. joku sit joutuu syömään kanssa sen, mitä miettii. Sitten siinä on munaa. Tuo. Ja sit siinä on tuommoista tomaattimurskaa. Tusti kaikkea. Suklaata ja sitten kermaa. Kai nää kuuluu jälkkäriin. Joo, jälkkäriin kuuluu toinen näistä ja 2 suklaalevyä. Jälkkäri on sit joku mousse, suklaamousse. Yhtään ketompaa ruokaahan tää meidän Joo, henkilö siis ei olisi voinut ostaa. Ei oo yhtään... Jotenkin niinku vehnä ja sokeripuuta, että se on oma lehmä ojas, että sulla on vaan nälkä. Ei oo itse asiassa. On ihan se. Ei, mutta kun mä ajattelin, siis tää oli hän on vähän varmistanut helpompi sen, että hän voi syödä sitä ja minä en. Niin, ihan hyvin varmistettu kyllä. Kerro mulle, mitä siitä oikeesti Sitten tulee kesäkurpitsa lasagne ja sitten semmonen, niin kuin sä sanoit, suklaamousse. Hei nyt ennen kuin sä mietit, mitä sä oot nyt siis Jessica mieltä näistä ennen kokkausta? Ja en lupaa, että näissä sipuleissa ei leikkaamisen jälkeen tuu ole verta. Minä oon nähnyt tällaisen ja omistanut tällaisen aikaisemmin. Okei. Mutta eiköhän tästä kuitenkin tuu jotain syötävää. Silleen, että sen voi syödä, vaikka se koostumus ei ehkä ole semmoinen niin kuin pitäisi. Tosiaan, kun me käytiin pienemmässä kaupassa, niin siellä ei ollut tätä yhtä raaka-ainetta ollenkaan. Niin minä tiedän, että tätä voi tehdä ilmankin. Minä olisin vähän halunnut nähdä, että sinä olisit pyöritellyt tätä sen kanssa. Mutta sitä nyt ei ole, niin pyörittelet sit ilman. Ja sinä varmaan haluat kertoa mulle, että mikä niistä tulee ja mitkä kuuluu jälkiruokaan ja mitkä pääruokaan. Vähän sooseja. Vähän sooseja. Mikä siitä tulee? Siitä tulee ihan vitun käimänen sushi. Siitä tulee ihan vitun käimänen sushi. Ja se ainesosa, mitä ei ollut pienessä oli kaupassa, varmaan joku oikea kala. oli nori. Eli siis merilevä. Kyllä. Se mihin se olisi pitänyt kääriä. Vittu mä näin. Niin nyt sinä sitten teet ilman sitä. Asia mihin selvä. se pitäisi Kääriks mä näitä? Sä heitit Aatu Stukelle tollasen
tollasen haasteen niinku suoraan. Siis, joo, Ja mikä kyllä. se jälkkäri on? Tää jälkkäri mun on pakko sanoa, että mie tiedän miltä se jälkkäri näyttää, mutta mie en oikeesti tiedä mitä siihen jälkkäriin tulee. Ei ainakaan. Siis, jos sä meinaat, et näistä. Meinaat sä, et niinku näistä. Siinä on siis Meinaat sä, et näistä saa. Ja lääkkäri. Itse asiassa näin. Ahaa. Noista se tulee. Mä... Siihen kuuluu myös tää muna. Siis tästä tulee sellainen toffekuutioita. Sitten Ei tulee oo mitään. flani. Mikä? Flani. En kerro mikä se on, mut siellä teet semmosen noista. Okei, Joo. mä teen nyt Mut semmosen. siinä ruudulla näkyy nyt kuva siitä, että miltä sen pitäisi näyttää. No niin, Iida. Kerro rakas. Sun pitäisi nyt sitten tehdä. Ensimmäisenä vehnäjauho, mozzarella juusto, tässä on sokkeri. Sitten meillä on Välisäjuusto. mozzarella juusto. Mä tiedän mitä sä pistät mut tekee. Ei. Sitten mulla on cheddar-juusto. Sitten mulla on kreikkalainen jogurtti. Sitten mulla on kevyt kerma. Ekstran kaakaovalkas. Tää ei oo mikään vitsi. Paitsi et se on Niin, sitä mä katsoin, että se on mansipilloa. Sen olisi pitänyt olla siis ihan maustamaton, mutta näin mennään mitä Siis on. syöt ton, elikkä Joo, mä vaan maistan, että on hiiva. Noitahan saa käyttää myös tähän makeeseen, eli noista sitten voi soveltaa myöskin tähän, niin veikkaappas nyt sitten mitä sun pitää. Tähän tulee jonkun sortin pizza tähän. Ei, Tulee niinku Ei. juusto Ei. kastikkeella olemaan ja ei. Otas, ei, hammaskieto tähän väliin. Ei. juustoleipä jonkun tyyppinen se siis. Sitten varmaan panokkaita jonkun tyyppisesti niin kun, Ei. siitä mulla ei mitään Ei. hajua. Tästä tulee ihan siis suklaapulla. Joo. Pulla, missä on suklaata, pullero. Joo. Ja tosta tulee hatsa. Joo, just se. Mikä? Hatsapuri tulee siitä. Hatsapuri. Kyllä, siitä tulee Hatsapurilla just. Näistä tulee hatsapuri, usko vaan. Joo. Okei, no minä en kyllä tietäis mikä se Se on. on hatsapuri. En oo kertaakaan tehnyt. Nyt sä teet. Niin, nimenomaan. Sä varmaan ymmärrät millainen se on. Se on juustoa, jonka sisälle, ei kun leipä, jonka sisälle on leimattu juustoa. Kyllä. Nice. Joo, se tyyppi oli ihan hommat rokkaa. Että Tästä tulee toivottavasti sellainen, mitä minäkin haluan maistaa. Mä vähän mietin myöskin sitä, että mä ajattelin, että koska mä tiesin, että muut ostaa pelkkää lihaa kuitenkin, ja mä ajattelin, että on joku herkku sit, missä voi herkutella. Kunhan tohon kreikkalainen vadelma jogurtti ei päädy tohon hatsapuriin. Life is life, mutta sä voit käyttää perusraaka-aineita muista. Joo. Elikkä siis jos täällä on voita tai jotain muuta tai jollain muulla on, niin voi ottaa sen verran. Mutta siis tosissaan, niin tästähän me voidaan nyt sit päätellä yksi tällainen asia, että ihan päin persettähän tää tulee menemään. Mitä mun kaapista löytyy tällä hetkellä? Mitä minä niinku normaalisti kotona syön? Täällä olisi makaronia, nuudeleita. Kurkkua kuiva ja vituttaa, kun ne leikkuu lautahan mistään saa. Millaisella kuuluu pilkkoa sipulia? En kerro. Täällä on ihan selvät sävelet vissiin. Minä en osaa kuoria sipulia. Jotkut on pro. Mihin asti sipulit pitää kuoria? En kerro. Tästähän tulee siis nyt ihan perusleipätaikina. You telling me? Toi hirveetä. No, eikö se ole kiva? Ja siis se ei muuten lähde. Ois aloittanut vielä pilkkoon näitä. Niin minä teen nyt silleen. Onks toi valkosipuli? Oh. Osaat sä pilkkoa valkosipulia? En mut. Minä koitan. Opettele. Okei, muista näyttää hymy, minkä mä saan editoitua sellaiseksi kivaksi. Just noin, kiva. Noniin. Täällä on nyt tää sörsseli. Tai Sörsseli? siis täällä on niinku sipulia. Mitäs Ja se sit sitten? minä lottoisin, että minä heitän tän sinne.
Joo, sit vaan chipparai, Sit chippadoi. vaan klörtsistä. Kyllä, löytys. Vielähän laittaisin kans tänne ainakin yhden tämmösen. Semmosen. Joo. Hyvä. No kyllä se ei mulla ei voi muuten vaan pysy pokka. Siellä se on. Sitten täällä olisi chilimauste seos. Ja laitetaan sieltä tämän verran. Oho. Tämä oli ihan sama miten mä kuvaan. Niin. Kato. Ja kuvasin sitä myös aikaisemmin itse, minä tiedän. Näitähän ei tuu Pitikö video. tästä tulla niinku kokkausvideo vai mun rintojen kuvausvideo? Tulee rinta ja aito Picasso-video. Niinhän se menee, että mitä paremman näköinen tyttöystävä on tubettajalla, niin sitä enemmän seuraaja. Mut se on vasta pentu, sitä ei oo keretty vielä leikkauttamaan, kun sillä on ihan ekoja kiimoja vasta. Tuohon painomaan. Noin. Siinä on nyt 1 kerros. Tehdään seuraava kerros sit paremmin. Hyvä tuoksu. Hei, Tähän tulee nyt. siitä tietää, että ruoka ei voi olla ihan pielessä, jos tuoksu on hyvä. Näyttääks tää sun mielestä rumalta? Väliin vähän. Joo. Vittu ei pysykkäis. Mä ottan margariinia täältä tuon. Sulla on niitä ihan selvät sävelet selkeästi. Mulla on leipomisen suhteen aina selvät sävelet. Joo. Joo, toi menee tolleen tonne. Muistelisin, Jessica, että sulla oli ehkä joku jälkkärikin tossa, mikä sun piti vääntää. Joo, toi on nyt tuolla. Se on siellä. Toivottavasti mie en unohda sitä sinne. Mä unohdan. Tuli se ramissa. Niin, Onko se nyt auki? vittu on, katso. Kyllä täältä ne saa. Homman nimi on nyt se, että minä kävin vatkaa kermaa ja sit minä mietin, että mun pitäisi ehkä laittaa tää sulamaa eka. Jessica, miten sulla menee? Suklaa ei ole kauhean sulaa vielä. Miten sä sulatat sitä millä asetuksella? Tuolla kylmäteholla. Okei. Okay. Kling! Mä olen näkevinäni, että sulla on siellä sulasuklaa. Mä en itsekään tiedä, että kuinka paljon pitää olla kerman ja suklaan suhde. No, siitä sille tulee... mamman mukaan varmaan. En mä tiedä, kun se on, pitää olla tietty rakenne, niin sillä on varmaan jotain Minä väliä. laitan ensin ton verran. Tää ei niinku käänny tänne. Juustoahan oli 3 pussia kyllä. Niin oli just yksi on tästä erinässä. Ja mä mietin kaupassa, että ostanko mä pizzajauhoja vai tavallisia, ja päädyin ostaa tavallisia. Mites Jessica sun mousselle kuuluu? Jessica, mitä sun mousselle kuuluu? Tossahan Kamera ei oo siellä päin. Tossahan se on. Et minä laitan tän nyt hetkeksi jääkaappiin, koska tää on niinku vanukas. Onko se sit niinku meikäläisen vuoro? Joo, ja mulla on Nyt täällä tois. No niin, mä en muista, että minkä muotoisia niistä piti tulla. Mä en uskalla avata. Se oli ihan hyvä. Joo. Sä tykkäät riisistä? Joo. Joo, laitetaan sitten sun vähän illaksi. Meillä ei kyllä ole kuin 1 purkki sitä tonnikalaa. Ja... Niin, no ei mut kalaa niin. Kyllä se riisi menee kyllä. Vaikka sitä olisi liikaa, niin se kyllä aina menee johonkin sitten. Minä voin syödä sen sitten taas vaikka iltapalaksi noiden kurpitsojen Suolaa kanssa. Niin... kannattaa olla ihan silleen hyvin, että se maistuu. Sitä öljyssä. Oh. Vittu sun, kun siellä katot sitä videoa takaperin, kun minä olin hakeessa noita vitun tonnikaloja. I swear.
Noin, laitetaan tää tonne marinoitumaan. Sitä ei tarvitse kovin paljon. Noin. Marinoituvat siellä. Sitten onko tässä jossain ihan on. Maistetaan. Hitusen voisi ehkä pistää vielä lisää. Tämä mä tiedän, että on ehkä jälkkäri, mutta se ei nyt tällä kertaa sitten olekaan. Jätäks vielä vittuun? Tässä välissä mä näytän, että nämä on nyt menossa uuniin. Oi, Siinä kun on 2 nättejä. hansapuriloa. Sitä jogurttia ei nyt Mä ollut. voin tehdä näin. Oi, hän tajusi sen! Hän tajusi sen! Jos mä olisin ostanut jotakin, jos mulla olisi ostettu jotain, missä mulla olisi joku haju, niin ei mun ruoanlaitotaidoissa ole mitään vikaa, mutta tää on nyt sellaista ihanuutta mulle. Siis tää menee vielä, koska tätä pitää vähän soveltaa, että sit saa susin näköistä, koska Jessica ei löytänyt sitä levää, mutta toi jälkiruoka on ihan täys mysteeri meille kaikille, ja mulla ei ole mitään hajua, mitä mä sen teen. Laitoit siihen noi leikatut kurkut vaan tuohon pöydälle. Joo, se on ihan puhas. Moi. Moi. Niissä on karvoja. Iidakin kun on tehnyt kanan kikkeliä, niin se ei ole hirveän kauaa niitä tuolla pitänyt kyllä. Eli tässä on sellainen homma, että tässä käy vielä sellainen juttu, mitä te ette osannut odottaa. Ja ihan siis silleen, että mä olin jo suunnitellut sen etukäteen, vaikka ehkä ajattelette toisin. Kai siellä laita sinne elintarvikeväriä. Mitä? Kai siellä laita sinne elintarvikeväriä. En, vaan mä laitan tänne kylmää vettä, jotta tää on heti muovattavissa tää riisi. Ja se vähän huuhtelee suurinta suolaa ja mikä toi nyt on, soijakastiketta pois. Siksi mä laitoin sinne niin paljon suolaa ja soijakastiketta, koska mä tiesin etukäteen, että mä tuun huuhtelemaan sen, jotta se tulee heti kylmää ja hyvin muovattavaa. Kyllä, no niin, sit meillä on siis onnistuneesti keitetty kanankullit. Ja otetaan tästä vielä kullia käteen. Ja vittu kun nää liukuu, pysy nyt mollukka vittu. Joo, mä näytän tähän väliin. Nää hantsapuriloit, jotka otettiin hetki sit uunesta, mä oon voidellut nää rasvalla. Nää vähän kohosena ei tuli tummaa, mut ei voi minkään. Nää olisi pitänyt ottaa aikaisemmin uunista. Mut mä vielä... Käännä ne toisin päin, niin kukaan katsoo. Ei huomaa, kato käännät ne nurin päin, niin se alapuoli Kuitenkin varmaan pohjasta vaaleampi. mustia. Niin ei kukaan huomaa möittä. Meillä on liivatelehtiä. Löps. Noin. Ei tänne mahu. Mun näistä voi tulla erilaisia. Tää on tähän vaikka tehdään tällainen munaton versio. Tän ei kuulus mennä näin päin, vaan ne pitäisi olla tossa tolleen päädyissä tolleen kivasti. Ei sillä nyt oo sillä ulkonäöllä niin. It's me. Älkää naurako. Tää on rulla, oikeesti. Siis tiedättekö te miten vitun luova ihminen mä olen? Niin nää sitten voi tästä kaikki sitten maistella. Se tulee vähän raskasuutta tohon, niin se vähän pehmentää tätä liivatetta. Sitten vaan. Tää on niinku paras asia, mitä sä oot tehnyt koko tän sun ruoanlaiton aikana. Mut tosiaan nyt me leivotaan. Elikkä nyt me laitetaan tonne ensin kermaa. Ja oletetaan, Tuolla on sakset. Ei. Jessica on ostanut oikean määrän. Se tulee sieltä. Tää vedän tän ykkösellä koko matka. Ja minusta tuntuu, että kun minä näytän sulle sen kuvan siitä, niin sä oot joskus nähnyt sellaisen kyllä. Niin olen varmaan vielä. Eikö mulla on muistikuva, että Jessica olisi editoinut, mutta vissiin se editti. En minä editoi näitä enää, kun Aatu totesi, että itse paremmin ja nopeammin. Ahaa, no niin kato mun turbonappi oli jumissa. Okei. Mun pitää pistää nyt jauhoa tonne vähän lisää. Sitten kyllä se siitä.
Noin. Siis minä luulin, että minä pääsen oikeesti tänään syömään niinku sushia. Siis tossa on susi on tossa huolella odottamassa. Mä en oo tehnyt ikinä susia, plus se, että meillä ei ollut minkäännäköisiä rullia. Ja mä halusin rullat. Mutta ota huomioon, Jessica, sun ei tarvi syödä noita liivatelehtiä. Se on ihan, sä voit vähän maistaa sitä liivatelehtiä, koska se on läppä. Mutta sä voit syödä niitä. En mä kiitos. Mutta sä voit... Toi on niinku rousk. Hei, mutta sä voit syödä oikeesti ilman noita liivatelehtiä. Niin sä saat tänään susia. Niin. Niin joo. Tai niinku salaatin. Tiedätkö mitä täällä astiassa tällä hetkellä on? Onks toi nyt vanukas? Tää on vanukasta. Eikö oikeesti? Siis yllätyitkö? Tää on vanukasta. Oikeesti, on. Et siellä laita ees 3 kulhoon. Tai siis vanukkaa, näissäkin on liivatettu. Tossa on kyllä niinku ihan silleen oikeeta ideaa. Et niinku tämäkin kuitenkin. Et kyllä toi niinku, nyt ainakin ennen kuin se tonne uuniin menee mun mielestä näyttää tosi hyvältä. Kyllä, se olisi nyt sitten ensimmäiset ruuat siellä. Siellä on vielä mousse ja sitten tää mun vanukas on tosiaan siellä. Ne on vielä jäähtymässä, mutta tässä nämä meidän niinku setit olis. Hatsapurit, ketolasagne, sushi. Sanotaanko näin, että jos tuore pulla voi näyttää homeiselta, niin nää näyttää. Siinä on sulla. Kiitoksia. Hyvältä näyttää koostumus, mutta juuston määrä on se, mikä minulta selitän arveluutta. Kyllä se koostumus näyttää ihan. Joo, se, että onko Tässä siellä on 2 tarpeeksi eri. juustoa, niin... Mutta siis oikeassa hatsapurissahan se juusto on melkein enemmän jopa kuin sitä Joo. puolella. Minua kiihoittaa tämä leipä. Noniin. Maistetaanpa. Saako yhteen haarukalliseen vähän niinku kaikkea Joo, kerralla? mä koitan just sillä lailla. Täällä on niin paljon kesäkurpitsaa, että se on tosi vaikeeta. Siis hyvää niinku maultaan, ei ole liikaa suolaa. Joo, jos oisit maistellut, niin ehkä potkuu mut niinku Niin, että enemmän mausteita, kun mulla on kokkauksessa aina ollut se, että minä en osaa maustaa, niin sen takia No, aina minä okei. seuraisin niinku niitä Joo. Tiedätkö? reseptejä. Ohjeet maustamisesta vittuun. Ronskilla kädellä ja maista. Sitten! Sanotaan näin, että hyvä yritys. Siinä on kokonainen, se on tänne. kokonainen susirulla. Minä nyt tän maistan. Varo, ettei tipu täytteet sieltä, kun se on just tuolla No ei auki se, kun sieltä. tää on... Tajutko millaista tää liivate Joo, on? Tää on kyllä. niinku... Joo, mutta siis se on nyt sellainen, mihin mä olen vaan kasannut. tätä tonne. Joo, dippi. Sitten vaan kokonaisena suuhun, se on sellainen susi-elämys. Noin. Mietti vaan, siellä on riisiä, siellä on kalaa, siellä on kaikkea hyvää sisällä. Tuo ihana tonnikala. Ottaa sieltä sisältä. Sitten kun älä mieti sit liivatetta, vaan se, mitä siellä liivatetta sisällä on. Varmaan kaiken. Elikkä... Syöt toi. Tässä on kurkun päällä majoneesi ja tonnikala. Ota se. Minä Itse laitoin teit. siihen vielä riisitkin päälle koristeeksi. Tykkäätkö sittenkin susista? Niin. Näytä siinä tästä, mitä nää naureskeli tälle mun vanukkaalle. Miltä se näyttää vanukkaalta. Näyttääkö Täällä hyvältä? on lusikkeita. Joo, täällä on Minullekin lusikkeita. lusikki. Niin joo, eli siis minä olisin ehkä tehnyt silleen, että tän mallinen astia kun on, niin sinne pohjalle kun laittaa sen karamellin ja sitten Niin se olisi voinut hyydyttää ja ja sit kipata. hyydyttää sen. Hei, täällä pohjemmalla saattaa... Se on pehmeämpää tuo pohjalla. Voi vittu kai. No siis se kuvitella, että se maistuu noin hyvältä. Se on niinku se idea. Rääkätkää itteen nyt sillä suklaamoussella, Ei vetäkää. oo pakko, katso tätä koostumusta. Se vähän härski. Kuuntele. Ei oo härskintä, kuuntele. Et oikeastaan tää koostumus on täydellinen. Jos sä olisit laittaa vähemmän suklaata, niin se olisi jäänyt löysäksi. Eli tää on just täydellinen Niin silleen, suklaa. koska suklaa kuitenkin jää kaapissa. Kyllä, niin suklaa on vaan meidän makuun väärä. Tää on aivan täydellinen koostumus. Ota pulla. Tää on pulla. Syökää pullia, niin se ensin. kasvattaa silmäripsiä.
on lievä suklaa, mutta tämä tällä lastenpulla. Tää maistuu suklaaleivälle. Sunkittuu peura alussa. Joo, se Siis oikeesti tää video saa katselukertoja vaan sun takia. Eihän siis jos olisi ollut ohjeet, niin mä olisin tiennyt, myös tämän vanukkaan kanssa, jos mä olisin tiennyt mitä mä oon tekemässä, No niin siis, tää on siitä olisi ehkä tullut vähän erilainen. Tää on siis oikeesti luova taideteos jopa, että taideteoksena tää olisi 5/5. Kato. Nää molemmat. Nää molemmat laittaa. En mä tiedä, vetäytyykö se tosta nyt sit kuinka nopeasti, koska nyt se näyttää, että se haalistuu, mutta joo. Taideteoksena 5/5. Ei olekaan jauhoa, tää on yes. Mullakin on kanava. Onko? On. Mikä sen nimi on? Mushroom. Mitä se tarkoittaa? Sieninuppi. Pieniä! Jees, mutta tää oli tässä. Lähdetään menee. Oho, sillä. Sinne. Gets fucked!